Sul, eli moikka moi ja tervetuloa tänne mun kanavalla. Ja kuten näette, niin ollaan siis täällä Fujin perheen luona, eli Harun ja Chian ja pikkuisen Ming-tytön kanssa. Ja se, minkä takia mä teen nyt Pelataan perheellä jakson, on se, että se uusi gameback, eli viidakossa on ilmestynyt. Mä en nyt pysty mistään näyttää sitä teille. Mutta kumminkin täältä näette, että mä olen asentanut sen. Ja mä laitoin Chialle siis tämän viidakon kävijä, eli tämän toisen uuden tavoitteen. Ja se löytyy siis täältä luontojutun alta. Ja toinen uusi tavoite on täällä tietopalkin alla arkeologian asiantuntija. Mutta mä haluan nimenomaan, että Chia tämän viidakon kävijä jutun tekee tai yrittää tehdä. Ja siis syy, minkä takia mä tulin tähän perheeseen, on se, että mä lähetän, koska tällä perheellä on rahaa, me päästään heti sinne viidakkoon ja mä menen Chion kanssa siis sinne viidakkoon sitten ja jätetään Haru ja Ming kotiin, niin meidän on helpompi tutustua tähän gamepackiin vähän sen tässä samalla. Eli käypäs myymässä tuo nyt ensin keräilijälle, saadaan vähän rahaa siitä, ei hirveästi, ja mä käyn tekemään tälle semmoisen loma-asun nopeasti. Mä nopeutan sen ja nähdään sen jälkeen sitten. Eli näin me ollaan täällä Simin luonnissa tosiaan. Tai Simin. No niin, Simin luonti, että voidaan vaihtaa. Ja eli mennään tänne näin. Mä voisin nopeasti näyttää eli miehille tuli kahdet uudet hiukset. Tämmöset. Ja tämmöset. Kääntäis laittaa takaisin noi Chian omat. Ja sitten tuli semmoset missä se nyt oli? Sitten tuli tämmöset näin. Nää on jotkut vanhat mun mielestä. Joo, noi on vanhat. Mut siis tämmöset näin, missä on tämmönen huivi. Noin. Takaisin sinne Chian omiin hiuksiin. Missä ne nyt ikinä onkaan? Noin, joo. Sitten tuli kaksi uutta hattua. Tuo, elikkä tommonen, noin, toi on joku vanha, ja sitten oli tämä, tämmönen Indiana Jones-hattu, ja tulikos mitään, näitä ei tainnut tulla, nää on nimittäin vanhoja, kun eikä kaulakoruja. Sitten tuli yksi uusi tatuointi, mutta sitä mä en pysty tässä näyttämään, ja sitten tuli joitakin uusia vaatteita. Teitä. Ottakaas, katsotaas. Eli nämä neljä paitaa. Koko asuja ei tullut yhtään. Housuja tuli muutamat, mutta ne ei varmaan. Ainakin nämä kaksi ja sitten tulikohan kahdet muut. Mutta kun mä oon vähän kokeillut tätä päkkiä, niin ei näy. Sitten tuli yhdet kengät ainakin, yhdet leggingsit. Ja naisille tuli noin sama. Mä voisin nopeasti Harulla tässä näyttää. Ottakaas mä suodatan täältä tän gamepackin, niin on ehkä vähän helpompi. Missäs ne? Elikkä tuolta noin. Eli naisille tuli nämä samat hiustyylit. Sitten... No, nyt se näyttää, että toi olisi mukaan uusi, mutta ei se kyllä oo. Sitten tuli ne samat hatut joo, ja sit vaatteista mä voisin näyttää nopeasti kanssa täältä. Että apua. Mä en osaa käyttää tätä kunnolla. Eli tosta nämä on uusia. Uusia koko asuja tuli yksi. Köhän niitä tuli vaan kaksi peräti. Katsotaas nopeasti. Joo, noi kaksi. Ja uusia housuja tuli muutamat kanssa. Eli noi on uusia. Mutta, ja sitten ne uudet leggingsit on tässä tämmöset. Nää on aika kivat. Mä tykkään näistä. Nää on ihan kivat. Mut joo, kannattaa katsoa Netherplayn tai Shinin videot. Siellä on esittely tosi kattavasti kaikista kamoista, mitä tämän paketin mukana tuli ja kaikista noista vaatteista, mutta mä nopeutan tähän nyt nopeasti, kun mä luon Chialle semmosen uuden tyylin sinne viidakkoon. Eli nähdään sen jälkeen, kun mä olen luonut sen uuden tyylin.
eli tässä on tämä Chian seikkailijatyyli ja sitten tässä on tämmöinen yleinen lomatyyli. Mutta mennään takaisin peliin ja mä näytän, miten me päästään sinne uuteen maailmaan siis. Ja näin, me ollaan täällä maailmassa siis. Eli se maailmaan matkusti, mä ootan, että toi Haru hoitaa ton pikkutyttösen, ettei se nyt vaan ettei meiltä viedä vaan sitä pois sillä välin, kun me ollaan lomalla. En kyllä usko, että niin tapahtuisi, mutta ei sitä ikinä tiedä. Noin, hoida vaan se. Hyvä. Ja mitäs sulla oli? Sulla oli kaikki vissiin ihan ok. Joo, kyllä. Eli täältä otetaan puhelin ja olikohan pidä lomaa? Vai matkusta? Joo, pidä lomaa. Eli täältä näin. Ja lähdetään tosiaan yksin, ei oteta ketään mukaan. Ja näin. Mennään lomalle. Ja näin, me ollaan täällä loma. Mutta täällä on tosiaan tämä Selvadorara. Selvadorada. Joo, Selvadorada. Mikä on siis tämä uusi maailma, mikä tuli. Ja se on tosiaan vaan tämmönen lomakohde. Eli mennään tänne. Ja täällä on tämä viidakko. Ja kuten näette, niin noi kysymysmerkit, mitä tuolla näkyy, niin ne on niitä paikkoja, mihin pääsee sitten seikkailemaan. Ja näitä, missä sä voit asua, niin on täällä tämmönen viidakkohuvila. Sitten on tämmönen kenttäasema. Joo, kyllä täälläkin sä voit asua. Sitten on tämmönen Villa Selvadorada. Ja sitten on tämmönen kumpukätkylä, mikä on tämmönen pieni ja halvin tontti. Sitten täällä on tämmönen museo ja baari, että täällä maailmassa ei hirveästi ole niin kuin mitään semmoista, mutta on niin kuin näitä tontteja, millä sä voit asua, ja täällä on just tälleen viidakkohuvila, ja harmi, että täällä ei pysty niin kuin olemaan, että sun pakko joku näistä mökeistä, eli halvimmillaan tälle matkalle tulee vuorokaudessa hintaa siis tää 228 simoleonia. Seuraavaksi kallein on 600, ei kun ei oo, kakkossa on tää 554, sitten on tämä 618 ja sitten on tää 717. Mutta voisi ottaa täältä tää viidakkohuvila, koska se on lähempänä täällä, niin päästään helpompi ehkä niinku mennä sitten tonne viidakkoon. Eli otetaan tämä, koska meillä on rahaa kumminkin. Ja joo, näköjään se nyt otti jostain syystä tämän Harun myös tänne mukaan. Mut otetaan vaikka Solaritz viikoksi. Otetaan nyt aluksi 5 päivää vaikka. Eli 5 päiväksi otetaan tämä tontti nytten vuokralle. No niin, ja nyt ollaan siis täällä viidakkohuvilalla. Okei, eli Ming jäi lastenhoitajan hoiviin, kun lähdet lomalle, mukavaa lomaa. Jees, mut pystyykö mä Harun lähettää takaisin kotiin, jos mä haluan? Kyllä, lähetetään Haru kotiin. Joo, okei. Eli Haru lähti nyt kotiin, eli me ollaan vaan tämän Chian kanssa nytten täällä. Ja katsotaas, miltä tää meidän mökkimme näyttää. Eli tämmöinen. Oikein kaunis, uima-altaat, terassit, ja kattokaa tätä, oikeasti kattokaa tätä viidakkoa, tää on niin kaunis, aivan ihana. Tykkään ihana mielettömästi, vois ottaa tästä printscreeni. Näin, nyt mulla on printscreeni. Ja katsotaas nyt sitten tätä asuntoa vähän muuten, eli laitetaan noi seinät. Eli täällä on yläkerta, täällä on niinku tää makuujuttu ja täällä on takka ja vessa. Yes. Täällä on suihku ja vessa kanssa ja tässä on meidän tämmönen keittiöjuttumme ja tällainen oleskelutila. Ja tosiaan hetkinen, missä se nyt on? Täällä. Täältä pääsee sitten sinne viidakkoon. Ja katsotaas, oliks täällä, täällä ei ole nyt mitään, joo, sen kummempaa. Eli täällä on sitten tämmönen, okei, eli tervetuloa viidakkoon, Chia. Osana vuokrapakettiasi olet saanut tavaroilla, että loisi muutamia näppäriä seikkailutarvikkeita.
Jes, eikä me mennä nyt kyllä kirpputorille, kiitos vaan. Eli apua, tää on niin kaunis paikka, kattokaa, oi, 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 kaunista. Mutta me voitais mennä nytten käymään siellä torilla. Eli näin, mä tulin tänne baariin, tai tänne näin, tässä on tää baari. Ja täällä on siis tämä tori, tai tämä. Ja tämä patsaskulma kannattaa pitää mielessä, missä tämä on. Koska musta tuntuu, että jos sä saat jonkun kirouksen tai jonkun muun, niin täällä patsalla on jotain merkitystä sille, että sä pystyt sitten parantumaan niistä tai jotain. Et mä veikkaan, että sen takia se on, mutta katsotaan nyt, mitä täällä on. Eli osta 3 tavaraa torilta, syö selvadoraalianien ateria ja katsele Marde Koshainin patsasta. Eli tehdään tää nyt ensimmäisenä sitten, katsellaan tuota patsasta. Ja me saatiin tää toinen uusi taito, eli selvadoralaisen kulttuurin taito saatu. No niin. Ja meillä onkin sopivasti nälkä, niin me voidaan kohta ostaa tuolta jotain ruokaa. Ja täällä on näitä tavaroita. Katsotaan, mitä täällä on. Eli täällä on puhtijuomaa. Heti valmista tuommoista. Ja sitten on jotain nukkeja. Osta retki, osta arkeologian pöytä, kysy uudesta. Voitais ostaa toi arkeologian pöytä muuten ihan vaan sen takia, että sit meillä ois se. Noniin, no me saatiin siitä yksi pystytäänkö me täältä osta tutkimusvarusteita, katsotaan, että antaako se semmosen jonkun listan meille. Okei, eli katsokaa, me saatiin tälleen näin niin kuin samalla tavalla niin kuin on, jos sä meet sinne, käs se nyt on, apua. Nyt häälyä ihan tyhjää. Siis jos sä meet sinne Granitefaassiin, niin sähän saat samalla tavalla tämän sitten tälleen. Tämän retkeilyjutun, eli tuossa on toi arkeologian pöytä ja täällä on sänkyjä ja täällä on lemmikeillekin näköjään tämmösiä tavaroita ja kaikkea muuta, mutta mitäs me tarvittaisiin mukaan nytten? Varmaan joku teltta olisi ihan hyvä. Ja ehkä joku lyhtykin. No ei osteta nyt vielä mitään täältä. Syödään ensin. Eli kokeillaan tinkiä. No niin, mene tinkimään. Koska meidän pitää kumminkin 3 juttua ostaa tuolta. Yes, me saadaan vähän halvemmalla, eli katsotaas. Eli suuren osava onkohan kaikki peläti, on näitä uusia aterioita vissiin, mitä on tullut. Eli täällä on arepa jotain, hirveän vaikeita nimiä. Syödään vaikka tämmösiä punetoneja, tai mitä nämä nyt onkaan, en osaa yhtään puhua tuommoista kieltä. Oi, katsokaa, tää on joku koditon koira. Herranjestas, se hyökkäs ton kimppuu. No niin, me saatiin toi tehty. Hei, mehän edetään tässä ihan hurjasti jo. Eli syöpä se. Mennään tässä osassa vielä sinne viidakkoon sitten. Toivotaan vaan, että tulisi myymään vähän jotain muutakin. Tuommoista, kun pelkkiä noita noin. Mä voisin haluta sinne, että... Okei, eli musertava makuelämys. Hän ei vissiin tykännyt siitä hirveästi. Mutta se täytti nyt ihan hyvin. Sitten Shinin videon katsoin ennen illalla. Täällä piti olla niitä uusia kasveja. Täällä on Eikö se onkin kivi? Mä katsoin, että siinä on semmonen kaivanto, mutta ei se ollutkaan. Tuossa on jotain timantteja tai jotain. Apua. Tää on hirveän iso paikka. Mikäs tää on? Keittobanaanipuu. No sä voisit oikeastaan kerää vaan sen banaani siitä matkaas, koska siitä saattaa olla hyötyä meille. Ja missäs niitä nyt oli? Sitten sä voit kaivaa tonkin täältä.
Voi voi. Koska täällä on nyt avokaadopuita. Tossa on vissiin avokaadopuu, joo. Korjataan tästä avokaadopuun sato. Ja sitten täällä pitäisi olla semmosia mustapapuja. Niitä pitäisi olla kanssa. Sitten voisit kaivaa ton. Korjaan nyt tostakin. Niin saadaan... Oi kun täällä on... Mä en tiedä kuulitteko te äsken, mutta papukaija raakku tossa. Jossain. Ihana. Ihana, ihana, ihana. Tuolla on vissiin semmonen musta papupensas. Joo. No niin, kaivelepas nyt tän siitä. Kaivellaan nämä ylös ja sitten lähdetään käydä vielä sinne torilla. Ja sitten lähdetään sinne tonne viidakkoon. Koska mä haluan vielä tässä osassa ehdottomasti, että me käydään siellä. Ai niin, ja nyt kun mä kuvaan tätä, on keskiviikko, eli 28. päivä. Ja 6. päivään asti on taas toi triplabonusviikko. Eli se on menossa käynnissä nytten sitten kanssa. Ja sun on taas nälkä. Voi sinä höpsyläinen. No me voidaan onneksi varmaan... Okei, sä sait tuon arkeologian taidon. Hienoa. No niin, no ihan hyvä. Toivotaan, että sä löydät sieltä jotain kivaa. No niin, kaiva vaan. Kaiva. Okei, eli mitä sä löysit? Muinaisen muotoinen savipaakku. Selvä. Eli täällä on muinainen esine, mikä me voidaan hakata sieltä esiin, mutta ei tehdä sitä nyt kyllä vielä. Tehdään se sitten vähän myöhemmin. Noin. Siellä sinä juoksentelet. Ja korjaa vaan nyt se. Ota sekin. Sä löysit timantin. Sitten sä saat siitä varmaan sitä arkeologiataitoa kanssa. Joo. Selvästikin. Hyvä. Kasvaa vähän toi sun taitos sitten samalla ainakin. Noin. Tiedän mitä kaikkea kivaa näistä vielä löytyy. Ja täältäkin löytyy savipaakku. Ja sitten menen vaan sinne. Ja kaivan vielä sekin. Noin. Erittäin hyvä. Hyvä. Sitten me voitaisiin palata sen. Hui! Me saatiin jo tasolla 2 tuo. Missä se on? Täällä on tää tori. Ja me voitais täällä käydä vessassa. Ja sitten me voitais tilaa tästä ruokaa. Vaikka noita salsaperunoita, niin mä uskon, että niitä sä pystyt ainakin syömään. Ja tänne on nyt tullut jotain... Oi! Mikä tää on? Omiskalainen kivilootus. Okei, ja joku kukka. Mitäs muuta täällä on? Salman eristys, sammutusvaahto, viidakkoveitsi. Me voitais ostaa tuommoinen viidakkoveitsi sitten ja sammutusvaahto. Ja ostetaan nyt toi kukkakin. Mä en tiedä, mitä niillä, tai siis mitä hyötyä niistä on, mutta ostetaan nyt tänne. Ja meillä oli vissiin täällä nyt vähän ruokaa. Joo, meillä on toi musta papu ja muinaista luupölyä. Okei. Musta papu ja avokadoja, banaaneita. Joo, eikä me näillä. Musta tuntuu, että me pärjätään näillä varmasti ihan hyvin. No niin. Hyvä juttu. Aha, sä et vielä ostanut sitä juttua. Joko sä söit ne salsaperunat? Söit näköjään. Eikö sä syöt niitä parhaillaan siellä? Okei, kun sä menit kiinni toi, niin sen takia sä et pysty ostamaan vissiin mitään siltä. Joo, se tori ei ole näköjään tälleen illalla auki, mutta ei mitään. Mä mietin vaan, että pitäisikö mun tehdä sillä niin, että mä käyn nukkumassa ton yön. Ja ja sitten tarvitaan ystävällisesti tälle. Niin pitäisikö mun tehdä silleen, että mä käyn nukkuu yön tossa. Ja
lähdetään aamulla sitten sinne, koska mä haluan, että tässä osassa me käydään siellä ainakin. Voidaan keskustella tämän kanssa vielä hetki, koska tämä on paikallinen, niin me saadaan tämän kanssa keskustelemalla siitä tietoa näistä viidakosta ja kaikesta muusta. Ei se halunnut keskustella meidän kanssa. Mutta mä vien tämän Chian nukkumaan ja mä palaan sitten aamulla, kun lähdetään sinne viidakkoon. No niin, eli nyt on aamu, tai no aika aamu joo. Ja mä maksoin tosiaan tuossa laskut, kun meillä oli tullut laskuja. Ja mä sain suoritettua sen ensimmäisen tason tästä, kun mä ostin toisen viidakkoveitsen. Eli nyt meidän pitää... Vähän nostan tätä. Eli saavuttaa taso 3 salvadoralaisen kulttuurin taidossa, löytää syrjäinen paikka ja tutkia 3 ansaa. Ja jälleen kerran, meillä on hirveä vessähätä ja meillä on hirveä nälkä, joten käydään vessassa ja suihkussa ja syödään jotakin aamiaista. Syödään vaikka tommonen munia-paahtoleipää, niin me saadaan siitä hyvin energiaa ja sitten me voidaan lähteä tutkimaan viidakkoa. Noin, käy vaan siellä suihkussa ja tänne näköjään on tullut vähän näitä juttuja. Voisin kaivaa nämäkin tästä ylös, vaikka nämä ei nosta sitä arkeologijuttua, mutta toi nostaa, sekin voidaan kaivaa. Sitten voidaan mennä tänne näin, missä se on. Täällä on tämä viidakkojuttu. Ja tässä on tämmönen lue myrkkyvalaista, lue valmistautumislista. Luetaisiin ihan huvikseen nääkin sitten, kunhan ollaan päästy tänne asti. Toivottavasti sä myös syöt sen, etkä vaan valmista sitä ateriaa. Joo, kyllä sä rupeat syömään sitä hyvää juttu. No niin, otellaan vähän aikaa. Se tulee kaikkien mutkien kautta tänne. Kalkkikiveä. Sitriini. Katsotaan, mitä sä löydät sieltä. Sitten. Eli kallo. Okei. Mielenkiintoista. Ja nyt se tulee varmaan tänne. Noin. Eli katsotaan. On tärkeää valmistautua viidakon moniin vaaroihin varustautumalla oikein. Torimyyjiltä löytyy monenlaista hyödyllistä tarviketta. Valikoima vaihtuu tihään tahteen, joten torilla kannattaa käydä usein. Ja luetaan toi myrkkyvaroitus vielä. Tiedote myrkkytapauksissa, pyydä alkuperäisasukkailta vastalääkettä. Selvä. Akira soittaa meille. Ei nyt mä Akira haluta jutella sunkaan, koska me mennään viidakkoon. Eli nostetaan tosta vaan toi fossiili nopeasti. Eli missä se on se kallo? Tossa. Vau. Joo. No noita voidaan sitten katsoa enemmän kotona. Joskus, kunhan päästään sinne asti. Mutta joo, lähdetään nyt käymään tuolla viidakossa. Eli täällä on raivaa polku panien käsin tai raivaa polku viidakkoveitsellä. Ja käytetään tuota viidakkoveitsellä ja säästetään meidän käsiä. Noin. Jännitys tiivistyy. Mä unohdin laittaa silleen ne seikkailuvaatteet päälle, mutta ehkä se nyt ei niin haittaa. Mä voin laittaa sitten, kun me päästään sinne toiselle puolelle. Jännä nähdään nyt sitten, että mitä kaikkea täältä viidakosta löytyy. Jee! Nyt me päästään viidakkoon. Se on laittanut tämä kamera seuraamaan tätä. Katsotaan, mitä tapahtuu. Hui! Jaguari viidakossa. Chia kuulee murinaa. Kääntyessään hitaasti hän näkee jaguarin partioimassa viidakossa jotakin kiiltävää kidassaan. Kissaeläin ei ole vielä huomannut häntä. Jääkö hän paikalleen toivon, että eläin menee pois vai yrittääkö hän pelästyttää sen? Apua. Mä en muista yhtään, mikä Chian kuuntelutaito on. Pysähdytään paikoille. Eli Chia seisoo hipihiljaa paikallaan, kun jaguari menee ohi. Hänen sydämensä nousee kurkkuun, kun jaguari heristää korviaan ja kääntyy häntä kohti. Onneksi kauempaa viidakosta kuuluva kova ääni kiinnittää jaguarin huomioon ja se loikkii pois. Vie hetken jos toisenkin ennen kuin Chia palautuu läheltä piti tilanteen aiheuttamasta järkytyksestä.
Ja näin me päästiin tämmöiselle uudelle alueelle. Ja kuten huomaatte, niin täällä on näitä. Tuossa on ainakin tommonen, mistä pääsee jonnekin. Täällä on tämmönen, mikä tämä nyt on, riippusilta. Ja katsokaa muuten, täällä, tuolla näkyy meidän koti. Eli kun me katsotaan täältä meidän kodin, tai täältä asunnon luolta, niin me ollaan siis tuolla jossain. Näettekö? Tuolla on tuo riippusilta ja muuta. Noin. Mutta joo, mennään takaisin tänne Chian luokse. Apua. Mä olen ihan solmussa. Noin. Ja katsotaan, tänne tuli joku muutretti. Jakuaarisätky. Jakuaari oli vähällä huomata Chiaparan. Hänen sydämensä hakkaa hullun lailla. Voi meidän Chiaparkaa. Ja tossa on semmoinen uusi noita pissipuskia, mitä tuli. Korjataan tosta taas avokaadopuusta satoa. Ja katsotaan, onko täällä Hui, kattokaa, käärme, apua. Noin. Me voitais nyt kyllä seurata enemmän ehkä tätä Chiaa tässä. Täällä mä näin, oli semmonen tuolla. Käydään kaivaa toi. Ja pitäisikö meidän mennä tuosta vai pitäisikö meidän mennä siitä alemmasta tuolta? Me voitais mennä oikeastaan tuosta alemmasta vaikka sitten. Ei, seurataas nyt tätä. Noin. Siellä me hölkkäillään. Ja tää antaa näköjään tämmösen flirtailevan moodletin. Kaunista. Siinä sinä nyt kaivat sitä. Ehkä tästä tulee Chian kutsumusammatti, että se rupeaa arkeologiksi tai jotain. En mä tiedä. Oh, ja Ming täyttää tänään vuosia. Harmi me ei ole kotona silloin, kun sä kasvat, Ming. Joten sulle varmaan arpoutuu piirre. Todennäköisesti hyi käärme. Tai ei hyi, vaan hui. Mä en silleensä pelkää kyllä käärmeitä. Tai siis, mä en ole ikinä nähnyt kyytä, elävää kyytä. Mutta mä pelkään ajatusta siitä, että mä näkyisin kyyn livenä luonnossa. Ehkä mä en halua ikinä nähdäkään, koska mä oon kuullut kaikkein hirveitä kauhutarinoita. Mutta mennään tästä nyt sitten vielä. Raivataan tästä tie. Käydään kattoo. Apua! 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 Mitä täällä tapahtuu? Chia on joutunut mehiläisparven tähtäimeen. Hänellä ei ole... Mikä? Voi ei! Mene maja paikkaan huudarhamia. Voi ei! Kattokaa, apua! Mun on pakko ottaa kuva tästä. Noin, mulla on kuva. Saanko mä nyt... apua. Saanko mä nyt tässä jotenkin harjoittele lähetä kotiin? Voit sä juosta tänne? Mene tänne. Voi ei, Chia parka. Voi ei. Tuskan pistos. Moi sua. Kurjareissut. Eli raiva polku viidakkoveitsellä. Noin. Mene vaan sinne. Käydään katsomassa tämä vielä. Mitä täältä löytyy. Toivon mukaan jotain kivaa. Nyt mä voisin katsoa vähän näitä Chian taitoja, kun näköjään nuo taidot vaikuttaa jollakin tavalla noihin juttuihin. Eli katsotaas, meillä on puutarhan hoito on korkeimmalla, kaikki muut on vähän sitten huonompia. Mutta joo, noin. Raivaa vaan nyt se polku. Yes. Ja taas me mennään viidakkoon syvemmälle toivon mukaan. Jännä nähdä nyt, että mitä täällä löytyy vai löytyykö mitään. Okei, eli Sims syö ja köynyksiä. Kiva. Kattokaa tuossa kenkä.
Voi ei. Chia huomaa jotakin kiiltävää köynnös tiheikön keskellä, kun hän lähestyy sitä köynnökset liikahtavat uhkaavasti ja hän huomaa niiden seassa rikkinäisen saappaan. Se on todiste epäonnista seikkailijasta. Yrittääkö Chia napata kiiltävän esineen vai jättääkö hän uhkamat? Hataare. Eli Chia on kyllä kuullut huuja simiä syövistä kasveista, mutta ei ole koskaan nähnyt sellaista. Hänen kasvitietonsa mukaan kasvi lamauttaa uhrinsa myrkkykaasulla, jota tulee köynnisten kärjestä. Chia väistää varovasti kasvin vaaralliset osat. Aare on hänen. Yes, me saatiin se. Katsotaas. Okei, me saatiin tämmöinen kalenterilaatta. Kattokaa tuota hintaa. 9083. Yes. Vau, wow, hyvä. Ja saatiinko me tähän nyt? Joo, me löydettiin nyt syrjäinen paikka. Eli katsotaas. Täällä on taas näitä. Sitten täällä on tämmöinen lentokone. Päästäänkö me täältä jatkaa mitenkään? Ei. Täältä ei pääse jatkaa. Eli tää on vaan tämmöinen paikka. Täältä ei näköjään toistaiseksi pääse sitten jatkamaan. Mutta me voitais kaivaa nämä täältä. Mitä täällä nyt ikinä onkaan. Tuosta. Ja tuosta. Noin. Muuta tutkittavaa täällä ei varmaan olekaan. Eikö tuossa on joku aarearkku? Voidaan avaa sekin. Jos me löytäisi sieltä jotain kivaa myös. Noin. Kaiva vaan ne. Ja sitten kun me ollaan nää kaivettu, niin mennään vielä sinne leiripaikkaan. Ja kokeillaan avata yksi semmonen savipaakku. Naamio. Okei. Mitäs muuta me löydetään? Apua. Eli katsotaan, mitä täällä lukee. Chia on nyt hankkinut riittävät tiedot ja taidot voidakseen selvittää muinaisen esineen aitouden aivan itse arkeologiapöydän ääressä. Hienoa. Hienoa, Chia. Hyvä juttu. Noin. Me voidaan kokeilla sitä vaikka eli muinaisesineen muotoinen savipaakku. Yes. Me voidaan yksi sellainen savipaakku vaikka avata vielä ja sitten kokeilla sen esineen aitoutta. Vaikka yrittää arvioida tai jotain muuta vastaavaa sitten. Ai, täällä oli tämmönen korkean paikan voima. Okei, Toteklaama reliikki, yksi kappale. Okei, yes. Apua. Chia löysi aarearkkusta ihmeellisiä esineitä. Hän sai tukun simoleoneen ja hänen tavaraluettelonsa täyttyi muutamilla seikkailuvarusteilla. Eli sihjuoma, mutta ei vissiin muuta. Joo, eli mennään sinne majapaikkaan takaisin nytten. Niin sitten tutkitaan noita meidän aarteita siellä. Noin. Siellä sinä juoksentelet kohti kotia. Noniin, juokse vain. Sitten tämmöisellä pienellä iltapäivälenkillä viidakossa. Viidakossa suhisee. Että ihan vielä tossa olisi muuten ollut banaanipuu, mutta ei se mitään. Mene vain sinne, missä sinun kotisi on. Tänä ei se sinun kotisi ole, mutta kumminkin. Ja tää me voidaan varmaan täältä jotenkin purkaa tähän. Joo. Laitetaan se vaikka tähän näin. Eli varmaan helpompi. Katsotaas. Eli hakkaa muinaisesine esiin, selvitä esineen aitous. Eli hakataan esiin. Sisältä ehkä paljastuu. Otetaan toi. Noin. Katsotaan sitten, kun se rupeaa tekemään näitä töitä tässä. Voi ei. Tässä on jotain. Mitä noi oli? Itikoita. Siinä se tutkii sitä. No niin. Sitten se rupeaa hakkaamaan sitä tuollaisella taltalla. Tässä on kirjoja näköjään, pensseleitä ja suteja.
No niin, jännitys tiivistyy, että löytääkö se Chia sieltä mitään vai ei. Toivon mukaan löytäisi jotain. Eläkä hajota sitä. Siellä voi olla jotain tosi arvokasta. En tiedä yhtään. Mä oon vaan sen verran itse pelannut, että mä vähän kattelin noita tavaroita ja muita semmosia tässä silloin eilen illalla, kun tää julkaistiin. Mutta en oo muuta hirveästi tehnyt tämän kanssa, että vähän vaan kattelin, mitä kaikkea tässä tuli. Ja sen takia ajattelin, että pelataan perheellä oli varmaan järkevin tähän näin, kun se ei sotke noita mun mitään jo olevassa olevia sarjoja, niin helpompi katsoa näillä sitten. Ja kun mä en viti näistä gamepäkeistä omia sarjoja aloittaa, niin helpompi näissä pelataan perheellä jutuissa katsoa sitten aina näitä. Ja mä ostin eilen uuden pelinäppiksen ja hiiren, että pyydän anteeksi, jos mun näppis pitää hirveän kovaa ääntä. Mun hiiri ei pie nyt enää, kun se on vähän parempi, mutta toi näppis saattaa pitää, kun se on mekaaninen näppis. Niin vähän kovempaa ääntä. Laitetaan vähän tähän puhtia. Okei. Ei me... Ja okei, veitsi. Hienoa. Nyt sä siinä vielä teet jotain. Mitä sä teet? Okei, se selvittää suoraan sitä esineen aitoutta nyt sitten samalla. Hyvä. Eli katsotaan, tää on 61 on nytten. Ja katsotaan, mitä sen hinnaksi tulee sitten, kun se on selvittänyt sen aitouden. Hyvä. Selvitä. No niin, eli Chio analysoi esineen huolellisesti ja tulee siihen tulokseen, että tämä on muinaisesine on aito. Analysoimalla esinettä tarkemmin Chio voi kehittää kun arkeologitaitoa. Eli hinnaksi tulee 640 ja laatutaso erinomainen ja harvinaisuus epätavallinen. Yes. Amazoniitti sadonkorjuuveitsi. Mä en kyllä ymmärrä, eikö joo. Tässä on tommonen veitsenmuotoinen juttu. Mutta joo, selvä. Laitetaan se tänne laitetavaraluetteloon. Noin. Eli tää osa nyt oli tässä näin. Tästä tulee varmasti lisääkin osia, mutta mä en usko, että mä kuvaan niitä nyt silleen. Tai no, niin, en tiedä. Kertokaa mulle, miten te haluatte, että haluatteko te seuraavan Pelataan perheellä osan kanssa tästä näin, että nyt kun mä lähden tästä, tai lopetan tämän osan, niin mä tallennan tämän ja mä menen pelasten toisella omalla perheellä tätä lisäosaa ja tutkimaan tätä vähän enemmän. Mutta kertokaa mulle, että haluatteko te sitten seuraavan Pelataan perheellä osan tästä samasta perheestä, niin kuin suoraan, vai onko teille ok, että mä oon pelannut siinä välillä, että kummin te haluatte sitten. Mutta seuraava Pelataan perheelle osa tulee varmaan ehkä vasta vähän myöhemmin. Mä pelaan noit muutamia omia juttuja tässä välillä, että voi mennä hetki ennen kuin se tulee sitten. Mutta joo, hirveiden palautusten kautta loppupuheisiin, eli kiitos kun katsoit, ja jos tykkäsit, paina tykkää, kommentoi ja tilaa mun kanava, jos et ole tilannut. Se on moikka moi!